huomaan, että täältä Korpi Oskari toimittaa Korpi uutisia. Minä tässä kuvailen samalla katoa, että onko susen jälkiä tai ilveksen jälkiä meidän piha-alueella. Vilkaisen sitä, niin miltä se vaikuttaa. Sää näyttää, että tämmönen, että on tullut pikkusen lunta, mutta ei paljon, mutta se ensi yökin lupovaa tuo lehti lupovaa, että se pari astetta voi pakkasella käydä ja luntahin voi välillä heittää, mutta huomenna se taas mennyt lämmön puolelle ja aurinkohin pitäisi paistaa, mutta mitenhän se nyt näyttää, että aika pilvessä se on. Katonpahan täällä, että onko se niitä eläimiä liikkunut täällä. Täällähän on kissat on kyllä säilyneet nyt ihan hyvin, mutta saa nähdä. Siellä se kaseihin odottaa, että pitäisi päästä lumitöihin. Ei täällä vaikuttaisi niinku mitään jälkiä olevan nyt, että näkö tässä piha-alueella. Ei ole isoja käpäilöiden jäljellä. Tässä ne yleensä liikkuu. Suset on aina ollut tuo meidän kamerassa. Niin tämä on sen verran vähän tätä lunta ja se jää, että ei nyt jälkiä oikeastaan saa selville. Olisi. Harvemmin se nämä aikaiset tulevat, että ne sitten talvella tulee tähän piha-alueelle. Lämmön puolella pitäisi olla, mutta niinhän tuo kylmän tuntuinen kuin maa on jäässä. Otellaanhan vielä tässä miten täällä nyt näyttää, että ei tänne ole mitään erikoista jälkeä. Tosiaan ajattelin tutkia nyt näitä jälkiä. Se on vanha viitostie, missä minä kävelin. Se on nyt annettu näille maanomistajille kokonaan tämä tie nyt, että luopunut tie laitsi pois siitä omistuksesta. Meidän parkkipaikka ja tuolla on ekokin mökki. Samalla katsoa, että onko postia. Niin. Siellä on meidän maitolaituri. Silloin minä tein, kun Suomi täytti 100 vuotta. Kun siitä on monenlaisia muistoja tuosta maitolaasta. Pitihän se tehdä tänne omallekin pihalle. Tuommoinen maitolava. Kylläpä se ennen oli monessa käytössä. Nuorena siellä tyttöjen kanssa ja semmoista. Tuolla meillä on tämmönen iso aurinko. Se on joskus valmistettu 80-luvulla viimeisestä sadalla. Ja hyvin on pysynyt pystyssä ja ehjällä. Nyt on minä katsoa, että miten se postipoika, onko se tullut posti? Tässä on meidän tämmönen postilaatikko. Mä vaan tänne tielle näyttämään, että aurinko ja tuli hyrryttää lujasti. Niillä on kiire minne lie. Tässä kovin paljon tässä viitostiellä liikennettä on, mutta mistä pääsee? Rekka.
Joo. Että oli tämmöiset nämä meidän uutiset nyt, että tässä luonnossa vähän käveltiin. Katseltiin vähän näitä jälkiä, että mitä teillä on. Elämän jälkiä. Ei sitä paljon näe, kun se on tosi vähän luo. Joo. Tässä on tosiaan tämmönen ympyrö, että helppo auttaa kääntää. Joo, tässä oli tämän päivän uutiset. Ei muuta kuin kiitoksia ja hyvää päivänjatkoa ja nähdään sitten huomenna, mitä kehitellään. Moi!